selasi puhelinta, tuli ihan yhtäkkiä vastaan, että tänään on joku Hämeenlinnan koronakruisingi. Tosiaan laitoin Jerelle viestiä, että lääks mukaan, joutaaks. Sitten sainkin pienellä varoitusajalla muutama kaveri mukaan. Nyt ollaan täällä Hämeenlinnan S-Marketilla. Ootetaan tosta kubekuskia ja lähdetään sitten yhdessä sinne päin. Oltiin aluksi menossa Tuulokseen ABClle ja tosiaan letka tuli vastaan, sit käännettiin perään ja nyt tultiin Tiiriön Prismalle. Täällä nyt ihan mukavasti kyllä jengiä. Pitää käydä nyt tuolla kusella, kun toi Prisma meni kiinni, ei pääse sisällekään, niin tonne metsäpuolelle. Kyllä nyt sielu lepää, kun painanut niin pitkän matkaa tuossa rakkoon. Katsottiin Kuben musiikkivideo, Kube 100 ja kattokaa nyt, siellä on ihan fanit paikallaan. Fanit paikallaan. Me katsottiin sulla on Nissan Kubea myynnissä. Tuu hakee homman. Mä oon niitä kattonut. Miten miettinyt, että nyt pitäisikö mun ostaa japanilainen auto niinku mitä sun firma myy, tai niinku ei sun firma, mutta niinku se missä sä oot töissä. Pitäisikö mun ostaa japanilainen auto vai niinku ihan niinku semmonen, mä ajattelin japanilainen. Onks se japanilainen? Ei, siis japanilainen pitäis. Jaa, pitäis. Eiks niin? No, onks siellä terkku? Joo. Terkkuja kupeleemme. Kupele terkkuja. Niin, ehdottomasti. No niin, siinä on Jussille terkut. Käydä ihmettelee, mitä täällä tapahtuu. Tää Volvo on jotenkin harvinaisen tuttu joka puolelta. Pääsemme sun videoon. Tultiin nyt tänne Riihimäen suunnille ja täällä on jonkinnäköinen rinki ja täällä jotain tapahtuu. Vissiin poltetaan jotain kumia. Oletko sä kumia polttamassa? Juu. No niin, anna mennä. Hei! Nyt levähti jotain, siellä on ainakin nesteet pihalla. Öljyt ainakin valuu. Siellä valuu hyvin. Se jäi siihen. Sori, ette saa pätkää tästä. Sinne läks. Mm.
lähdettiin Jeren kanssa ihan kotosalle. Ja perheeni siinä kyllä ollaan, niin pitää saada vähän nukuttua kanssa. Mutta semmonen meno siellä nyt oli sitten. Tuohon viikonloppuiseen cruisingiin ihan vaan semmonen oma mielipide. No tosta cruisingistähän tuli juttu sitten Ilta-Sanomiin ja minne liian mediaa. Meno oli ollut vähän semmoista, mikä ei välttämättä kuulu sitten tämmöiseen autotapahtumaan. Joskus 6 vuotta sitten, kun tuli käyty vastaavanlaisessa cruisingissa, niin meno oli silloin vähän samanlaista. Käytännössä, jos virkavalta tulee paikalle ja ottaa jonkun sieltä kyytiin, niin siitä sitten revittiin kilvet. Omasta mielestä tommonen toiminta ei välttämättä kuulu tämmöiseen autotapahtumaan, koska siitä ei ole mitään niinku hyvää eikä hyötyä lähinnä jatkokannalta. Se miksi mä sanon tän, mä sanon vaan sen, että jos me halutaan, että jatkossa olisi jotain autotapahtumia, niin tämmöistä hommat pitäisi välttää. Jos siellä cruisingissa otat kuppia, älä heitä ja rutista niitä tölkkejä esim. Kentälle, missä joku polttaa kumia, vaikka se kumin polttoainetta laillista oiskaan, mutta jokainen kuski varmasti sen tietää ja osaa kantaa sitten vastuun, jos virkavalta puuttuu peliin ja saat siitä sanktion. Mutta se, että poliisiautosta lähdetään viemään kilpiin, niin se niin kuin on mun mielestä silleen oikein. Ja se tuo vaan niin kuin huonoa mainetta tähän meidän autopiiriin. Ja jos on niin kuin kaupan pihalla, on siis isoja kauppoja vieressä ja on ostoskärryjä ja on jotain lippuja siellä, niin minkä takia lähtee niin kuin niiden omaisuutta rikkomaan. Mä ite näin, kun siellä väännettiin ostoskärryjä tyyliin paskaksi tai jotain tommosta, niin mun mielestä jokainen meistä ollaan aikuisia, meidän ei pitäisi tehdä tommosta. Jos me mennään autotapahtumaan, me mennään tsekkaa autoa ja pitää hauskaa olla kavereiden kanssa ja näin. Ja mun mielestä tommonen pelleily ei välttämättä kuulu tällaiseen. Mut joo, lähinnä tommonen, kun menee mediapuolelle ja siellä tommosta infoa, niin se rajoittaa aika paljon jatkossa sitten näitä tapahtumia. Se vaikuttaa aika paljon niihin järjestäjiin, ketkä haluaa enää tehdä semmoista luoda tapahtumaa, järjestää tapahtumaa, kun siellä on niin paljon vastuuta. Ja sitten ei haluaisi, että meidän osallistujien takia tulisi niinku järjestäjille jotain juttua. Tää lähinnä se, että voidaan pitää hauskaa ilman, että rikotaan mitään omaisuutta. Olkoon se sitten kaupanomaisuus, virkavallan tai sitten kenenkään muun kansaharrastajan. Ja toi roskaaminen, heittäkää ne tölkit vaikka ehjänä jonnekin sivulle, saa joku niistä pantit. Ei niitä tarvii rikkoa sinne keskelle kenttää. Tää oli mun mielipide ja moni varmasti samaistuu tähän ja ei mitään henkilökohtaista ketään kohtaan, mutta voitais jatkossa miettiä, että me saatais pidettyä tämmösiä juttuja enemmänkin. Mut ei mun muuta, toivottavasti tästä oli jotain hyötyä ja jatketaan tähän päivään. Laitoin breviksen nyt silleen käyntiin, että mä vedän ihan pienen lenkin käytännössä tossa kääntöpaikalla ja tuun takaisin. Kokeilen, että miten se skulaa ja sitten mä rupeen sen jälkeen viimeistelemään noin kaaria vielä kasaa. Mut lähinnä sillä, että puskuri lippa siitä nyt ei irti ja kaikkea muuta tämmöstä. Takapuskuri on irti ja mut mä ajattelin, että mä kokeilen nyt. Mä en oikein mitenkään fiksusti saa tätä kameraa tohon, mut otetaan tästä ihan tämmönen lyhyt testi. Kun jarru kilpi saattaa vähän ottaa kiinni. Oha se nyt saatanan ruman näköinen. Noni, tipahda. No kyllä se nytkin jo paremmat näyttää. Mut joo, pitää katsoa noin jarrukilvet, joku siinä vähän nappaa kiinni ja se on edestä vähän tyhmän näköinen, kun ei ole tuota etupuskurin lippaa siinä kiinni. Siinä se vielä on tekemistä, teipit pitää poistaa ja kaikki vetää kohdillaan. Ja kyllä toi takapenki ja takakontin välinen pelti vaimentaa, tää melu mikä tästä kompurasta lähtee on aika kova. Nyt mä ajan sen nyt tosta sisällä. Hyvin ainakin tossa korkeudessa pystyy ajaa, pääs nää kynnyksetkin tosta ihan vähän nappas kiinni. Uskon, että vielä alempanakin pystyy ajella, koska siellä on kumminkin tehty pyöräkoteloihin hyvin tilaa, että rengas mahtuu liikkuu, vaikka se olisi ihan kentässä. Tää on vaakin niin siisti. Tosta vaan napista. Siihen tipahti. Sitten mä siivoon vähän paikkaa tuolta auto alta ja sitten pitäis rupea työstää taas noita kaaria. Kaaria tosiaan työstetty taas vaihteeksi ja nyt mä oon kotosilla. Pari päivä päästä mulla alkaa lomaa, pääviikon lomaa, puolet siitä ollaan mökillä. Ja katsotaan mitä ihmeellisesti loman aikana saa aikaiseksi ja minkälaista settiä tulee otettua. Mut tosiaan tää video rupeaa lähelemään taas loppuaan ja mä haluan kiittää taas erityisen paljon kaikkia, jotka ootte jaksanut seurailla. Ootte tilannut mun kanavaa, teitä oli tullut 15 000 täyttä, iso kiitos.
siitä, mutta musta on tosi siistiä nähdä, että niinku porukkaa myös kiinnostaa ja jaksaa seurailla ja toivottavasti jaksaa jatkossakin. Mut ei siinä, minä kiitän taas tämän kerran, kun katsoit mun video ja palataan mahdollisesti seuraavalla videolla. Moro!